Tervetuloa Hevosklinikka Laukaaseen, paikkaan missä pitkät perinteet, nykyaikainen huipputeknologia ja lämmin palvelu kohtaavat. Vuodesta 1983 lähtien Hevosklinikka Laukaa on ollut hevoshoidon edelläkävijöitä. Klinikan perustajat loivat pohjan, jonka päälle on rakennettu vuosikymmenten asiantuntemus ja kokemus. Tarjoamme klinikoillamme parasta mahdollista hoitoa kaikille hevospotilaille, oli kyseessä sitten perustarkastus tai vaativampi kirurginen toimenpide. Pyrimme myös pitkäjänteiseen ennaltaehkäisevään terveydenhuoltoon ja toimimme yhteistyössä muiden hevosalan ammattilaisten kanssa. No niin. Hevosklinikka Laukaa tarjoaa kattavat palvelut hevosten terveyden ylläpitämiseen. Ontumatutkimukselle on hyvät puitteet, käytössä on juoksutuskäytävä, maneesi ja rata-alue. Lisäksi Slipe-tekoälylaitteistolla voidaan analysoida hevosen liikkeitä ja saada informaatiota diagnostiikan tueksi sekä kontrollien seurantaan. Pitkän hoitojakson vaativille hevosille tarjoamme karsinaosastomme ja tarhapaikat, jotta hevonen saa tarvitsemansa mahdollista hoitoa myös pitkien toimenpiteiden yhteydessä. Klinikallamme yhdistyvät edistynyt diagnostiikka ja vuosikymmenten kokemus. Käytössämme ovat huipputason röntgen- ja ultraäänilaitteet, joilla varmistamme tarkat ja luotettavat hoitotoimenpiteet. Monipuoliset kirurgiset palvelut kuuluvat klinikkamme arkeen. Leikkaamme klinikalla niin niveliä, pehmytkudoksia kuin hampaita. Hevosesi on meillä turvallisissa käsissä, olipa kyseessä pieni tai suuri toimenpide. Klinikkamme henkilökunta koostuu kokeneista ja omistautuneista osaajista, joiden erityisosaaminen kattaa kaikki hevosenhoidon osa-alueet. Tavoitteenamme on tehdä pitkäjänteistä yhteistyötä omistajien ja valmentajien kanssa varmistaaksemme hevosten terveyden ja hyvinvoinnin. Meillä ymmärretään myös, että jokainen hevonen on yksilö ja siksi panostamme myös jännittyneiden potilaiden rauhalliseen hoitoon. Olipa kyseessä ontumatutkimus, hammashoito tai vaativa leikkaus. Hevosklinikka Laukaa tarjoaa kaiken tarvittavan hevosesi hyvinvointiin. Varaa aikasi jo tänään ja anna hevosesi klinikkamme asiantuntijoiden hoitoon.